Ja näin. Sain tuon hetken aikaa sain tuota tuon korjattua tuosta asian, mikä tota kun toi OBS, kun mulla on tämmönen Stream Deck-laite tässä vasemmalla kädellä ohittavissa, niin se tekee silleen, että kun mulla on painan streamin päällä, niin se heittää sen ensimmäisen siihen intro-layeriin. Intro-layeriin, missä tota on, missä on tota nuo aha. En halua päältä satunnaisen ihmisen kanssa. Täällähän se oli. Oho! Se pomppasikin sinne ylös. Ja noin. Joku hetkonen. Mitäs tää tapahtuu? Eli klikkaaks mä vaan tosta kuvakkeesta, joo. Eli mitä se nyt taas menikään? Mennä sieltä Steamin kautta. Shift-tabia. Shift-tab. Mm. Tämä on nyt tässä, missä pelin yleiskatsaus, saavutukset, muistiinpanot, oppaat. Siellä kaverivalikon kautta. Kuvakappaukset, kaverit. Selvä. Ja sitten tässä on se, kun kaverit, niin painaks mä sitten vaan? Liity peli. Hetkonen, missä se täällä on? Okei, nyt se tuli. Toi chat-ikkuna esille. Mä löydät sitä liity peliin valikkoa. Oho! Täällä on liitä. Hymiö valitsin, lähetä, puhelu. Mä menen pois tästä ja menen katsotaan, jos takaisin. Normaali yhteistyöpeli. Noin. Oliko sulle sinne just, että sinut on kutsuttu? Ja nyt Jeffu kutsui pelaamaan. Kyllä. Hienoa. Peliä. Normaali yhteistyöpeli. Yes, kyllä. Ja sitten, painanko sitten tässä kohtaa Shift-tabia? Joo, jos siellä on se liity-nappula jossakin siellä, niin. Jo, täällä on takaisin hae verkkokumppanin robotin kustomointi, sitten tässä näkyy tämä kutsu kaverit kohta. Sitten Shift-tabia. Tuliko se sinne, että sulla on sanonut chattiin sinne tämän? Joo, se tulee nyt chattiin ja tässä on tää pelaa peliä. Mm. Jos se minun tota kutsu on, no niin, hieno. No niin. Jaha. Ja. Perhana, minulla kaatu koko portaali näemme. Okei. Okay. Tää se on kun vetelee täällä monen näytön kanssa, niin. No niin, yhteistyöpeli, normaali yhteistyöpeli. Ja sitten tota lähetän uudestaan.
Joo, mulla se oli vaan jäänyt tähän latauskohtaan. Joo, no sitten... Noin. No nyt palastaisi tonne. Eli striimaaks nyt tällä hetkellä? Joo, kyllä. Ah, sulla ei ollut mitään semmoista alkuspiikkiä, että en. Kaikki seuraajan. No ei ole semmoista. Me yleensä menen hyvinkin tämmöisellä niin kuin avoimella ja avoimella vaan, ja se on niin kuin joko suoraan toimintaan tai sitten odotan muutaman minuutin tai jotain. Okei. Okay. Se on aina tämmöistä, kun ei kaikki ei tee sitä, niitä samoja tota, kliseisiä juttuja. Joo, okay, joo, mä luulen, että se aina pitää esitellä itsensä, että hei, terve, tätä mä teen tänään. Mä jo tänään jo aiemmin, kun oon striimannut, ja mainittiin sinne, että saatan pelata tänään portaaliikista myöhemmin, että olin jo ennakkoon varoittanut asiasta. Katsoinko sua nyt ketään? On tuolla, oli tuolla, Mäsmalotti kysellä, että kuka se co-hostina, siinähän tuo, tuossa alhaalla lukee tuossa, otsikossa tuo, että kuka, kenen kanssa siellä pelaillaan, niin Hedonistic Actor on tosiaan toisena. Aloit. Pelimateriaalin äänitys alkaa nyt. Yes. Siellä tota. Ja tää on tosiaan hyvä varmaan mainita niin kuin tässä vaiheessa asiasta, että Eli nyt meidän pitäisi mennä tuonne kolmannelle. Kolmannelle, eli missä se kolmas? Se on... Ylhäällä. Joo, tuolla. Okei. Okay. No voi voi. Kuinka tässä voi epäonnistua? Okei. Okay. How do you fail? How do you fail a game? You be me. Otetut askeleet. Wow. Nelonen on tuolla. Hetkonen. Tuolla näyttää olevan jotkut napit. Mitä? Katohan vaan. Hetkonen, mihin me jouduttiin? Oh, nois. Hetkonen. Onkohan tää joku lisämappi? Varoitus pääratojen jälkeen tarjolla lisäratoja, okei. No ehkä tää on sitten... No lisäratoja. Niin. Eli sinne meidän ei pitänyt mennä. Joo. Koska tuonne ylhäälle on selkeästi... reitti, niin tuota... Joku hetkonen. Okei, tonne saa jonkun aukon. Oho. Minne? Whoops. Nyt. Totta. Ja nyt sitten tästä trampoliinilla. Noin. Hyppää sitä vaan. Jatkoinen, mä katon, että... Kyllä se menee. Noniin. Katohan vaan. Tätäkin on näköjään aiemmin pelannut 4 radan. Joo, näin mä olen vahingossa. Vahingossa. Joo. Ennäänpäs. Pakke tulla sanoa, että peli käytännössä läpi. Joo. Pakko sanoa tästä portaalista, tää on mukavan kevyt, niinku... Kevyt peli.
niin koneella pyörittää. Vaikka no onhan tämä nyt reilu 10 vuotta vanha peli, mutta niin kuin silti. Tiedätkö miksi tämä rata hylättiin sillä? Liian tappava. Shit. Niin sehän, että pelot tätä yksin pelikamppaa, niin se ei varmasti edes tiedä kaikki näitä mekaniikkoja. No, en kaikkea. Okei, eli tämä on tämmöinen valosilta, että jos teet toisen portaalin, niin sitten se luo sun teidän sillan, mitä pistää. Ahaa! Okei. Joo. Nonni. Ja sitten tuota... Noin. Joo. Odota, siellä vielä on mun mitään. Nyt mä sitten teen tuolla. Jatkaa. Noin. Ja joink. Noin. Anni. Katsotaas mitä täällä on. Ahaa. Eli tästä tarkoittaa nyt sitä, että mun pitää... Okei. Ai niin, nyt se tuhus noin mun portaalit. Nämä on kuitenkin yhteistyöjuttuja, niin minun pitäisi varmaan jotenkin päästä tuonne sinun silloille. Ai. No niin. Katsotaanpas. Ja täältä sitten varmaan joku reitti pitää saada auki. Pystyn siihen seinälle tekemään mitään. Joo, pystyn kyllä tekemään. Mutta mun pitää katsoa, että saanko mä jotenkin tänne tuon valosillan tänne. Ja kun tuolla on muuten joku nappula tuolla. No niin. Ai. Okei. Ei onnistunut. Liian alhaalla. Au. Niin, sittenhän se hulluuden määritelmä on yrittää monta asiaa. Yhtä asiaa monta kertaa jouduttaa eri lopputulosta. Ai! Oi. Pistänpä vähän alemmas. Tai vähän sivuun. Vähän ylemmäs ehkä. Mut joo kyllä. Vähän, voi. Au. Noin, oi. Perhana! Noin. Ja nyt sitten tuohon noin ja... Oho. Nyt mä oon ite pistissä sitten liian sivuun. Katsotaanpa, saanko minä sen jotenkin. Ei.
Joo, ehkä mä vaan tosta... Ai! Ouch. Tuonne ja tuonne. Pitäisikö se tuohon ehkä laittaa ja... Noin. Oi voi. Ja kun se idea oli justiinsa se, että kun se toinen on siellä tota lähellä, niin sitten se... Sen pitäisi onnistua, noni. Koitahan vaan kävellä sinne tota pitkin. Aa joo, totta. Sellain, koitahan kävellä sinne pitkin. Aa, ajatukseni on liian... Me ajattelemme liian vaikeasti tämän asian aina. Toisaalta en ihmettele, että ajattelemme liian vaikeasti näitä asioita. Ratkaisu tuntuu aina väärältä, jos se näyttää... Ah, you god dang it! Klassista tämmönen tätä, niin. Päätä seinään. Miksi me teemme nämä osan näistä asioista liian vaikeaksi itsellemme? Noniin. Sinne putos pallo. Joo. Ja nyt me tarvitaan se... Noni. Niin tietysti. Koska sitä ei voi sitten... Näin ja... Otappa tuo silta pois eestä, niin mie ehkä... Noin. Kurikin noin. Juurikin näin. Kannattaisiko ottaa tuo silta johonkin? Joo, juurikin noin. Aini joku. Voisiko luoda tuonne sillä? Hyppäät vaan tänne. Ylläks mä sinne? Sun pitäis yltää. Sen pitäisi olla mikään niinku mahdottomuus. Joo, ehkä vaan näyttää tämmönen valosilta tonne. Nyt on musta toinen tonne. Ah, pitää tulla sitten sinne. Oliko se nyt kummalta puolella? Aha. Liian alas. Häh? Ai. Jotenkin mä onnistuin siinä yhdessä kohtaa tekemään sen. Pistänpäs tuonne sivummalle sen ehkä. Noin. God dang it. Unohdin, että tuo... Että se räjähtää tuo... Aha! No niin. Ja sitten mun pitäisi tehdä... No... Teoriassa...
Mie tekisin niinku... No niin, kokeilepa pääsitkö sä tänne ylös. Ja kun sitten se menee se mun teleportit, jos kun mä osan ton, niin ne mun teleportit menee sitten pois. Hmm. Sisäks sä mukaan tosiaan sieltä saakka pystyy ampumaan tohon? Mihin? Tonne. Jos sä meet sinne ihan ja sitten ammut sieltä. Mä yritän miettiä, että tossa on tuo portti, niin olisiko täällä jotain, pystynkö me ampuu jotakin sinne lattiatason mitään aukkoa? Ei, en pysty. Tota... Hmm? Ahaa. Eikö se sieltä pystyy ampumaan tuohon? Mä yritän miettiä justiinsa, että... Mihin sä tarkoitat, että mä pystyisin ampumaan? Siis tuohon, missä on nyt toi keltainen portaali. Keltainen? Aa, niin tuohon noin. Pystyykö sä ampumaan siihen tuolta? Oi perhana. Eli. Jos sä menet tonne. Joo, tänne. Pysty, nää, katoppa sinne. Siirryppä vähän sen oikealle. Joo. Okei, eli pystyt ampumaan sen, eli... Pistä siihen, missä nyt on keltainen portaali, niin yksi sun omista portaaleista. Joo. Ja sitten kun mä teen näin, niin sitten ammut siihen seuraavan portaalin. Noni. Vähän liian vaikeasti ajatellut taas itseltäni. Vaihteeksi. Joo. Mitä sattuu? Mm. Jahas. Paska vettä siis. Ja... Pitäis tästä kokeilla ampua tuonne. Tästä nurkasta. Pitääköhän sun... Eli jos sä ammut sen sinne, niin sit toi menee tuossa. No. Hetkonen, mä kokeilen. Ammun tohon oman, ton korvan tolla. Pysy siellä, älä liiku. Tohon punainen. Joo. Pitää uhrata itse. Ah, niin kuin kuollessa sitten ne omat teleportit sit katoaa. Tietenkin. But of course. Tuossa on joku... Niin, tuommoinen valkoinen seinä. Tästä joo, näkyy. Joo, mä yritin katsoa silleen tehdä, että mä niinku olisin ampunut siihen portaalia samalla uhrannut itseni, mutta ilmeisesti sitten hahmon kuollessa nämä teleportit nollautuu. Niin, tietenkin. Onks tossa katos jotain? Ei. Jolleen.
Tossa on mitään. Onks täällä mitään? Se on se aloituspiste. Joo, täältäkään en näkyy mitään. Löytyy tuolta. Tuossa on rauta siinä välissä, eli siihen emme pysty. Mutta... Okei. Tää voi olla aika riskiveto. Aha. Nyt sulla on ne siinä, niin me voin kokeilla täältä. Pistä sinne yksi oma portaali. Ja sitten tohon pistät sitten sen toisen. Noniin. Ah, tää on liian monimutkaisesti. Eli nyt mä sitten pistän tonne oman. Palataan. Sitten tähän toisen. Mä pistän kolmannen tuohon ja... ja neljännen tähän. Tosin me ollaan nyt samalla tasolla, eli sitten se toinen pitää pistää tuonne korkeammalle. Mm. On tämäkin tapa päästä läpi tämä kenttä. Aha, hyppäsin pois liian aikaisin. Noni. Voi voi. One of my best tests, and they let plants grow here. Can you believe this? You can't test plants. We tried. They just sit there, never showing pain nor fear. That is insane. Okay. No siis, heti ekana tulee mieleen tämä. Joo. Jos sit napista. Aha! Okei, on. Pallo putos sieltä tonne. Ja meidän pitäisi saada... Joo, just tota olin miettimässä. Pääsitkö siitä minun ohi? Noni. Sehän sinun selän taakse. Joo. Uh-huh. Kun se on askelmointivirhe. Pitäisikö se tuohon... Joo, ammu vaan. Me ei meinaa, että siis sinä ampustuu meidän sivummalle. Joo. Noni. Ja nyt sitten pitäisi päästä... joo. Laitan katsoa tuon minun... toisen portaalin tilanteen. Jos mä otan sen pallon tuonne, niin koska huomaan, että pääsen katselemaan vähän täältä sivummalta vähän. Ohnia. Oho. Hmm.
Voi voi. Laitanpas se pallo takasi. Oh. Oho. Painoin paniikissa. Nyt te vaan kertaalleen painoa. Ah, täällä on lisää seiniä. Noni. Joo, sen kuvaan. Pistät portaalin ja tohon. Annatko pallon tänne, niin minä mietin, että pystynkö jotenkin. Eikö se sinisen portaali pysty ihan tähän pistämään? Joo, otas sitten tuo pallo tosta. Minulla on tuo sininen on tuossa, niin minä pistän purppuran tuohon. Taas ajateltiin liian vaikeasti tuo. Jostain syystä, kun minun tapaistani ajatella asiat liian vaikeasti. Jahas. Mietitty tää kyllä, miksi täällä on noita kasvia, koska sen yksi pelikappen aikana GLaDOS putsas nää kasvit täältä. Mutta sitten tiedä. Olisikohan tässä joku juttu, että tää olisi joku prologi ehkä? Niin tuohon niin. Siihen yksin pelikampanjaan. Enpä ole varma. Musta ne niin kun esiteltiin sinä sen yksin pelikampanjan lopussa nämä hahmot. Että tämän pitäisi kyllä tapahtua sen jälkeen. Jatkuinen, pystyyköhän tuon. Hän pystyy tolleen, mutta ammuppa tuohon se punainen portaali. Mihin? Tyhjään seinään. Eli pitäisikö mun tehdä niin, että mä niin kuin mun eka tähän portaali, sit salaman nopeasti tähän. Ja sit kun se niin kun osu tohon, niin okei, mun pitää ajoittaa se. Väärä kohta. Minä sen väärä tota. No niin. Uudesta. Odotas. Oi. Kun on missäs kohtaa se on? On nyt tässä. No niin. Ja. Mietin, että pitäisikö minun mennä tuosta punaisesta portaalista nyt läpi. Niin, onko siellä mitään? Se on vaan yläosa. Pystyykö ampumaan portaalin niin kuin just mietin itsekin sitä, että pystyisinkö mä ampumaan tota. Kokeilepa tuosta tehdä päästä niin tökätä tuohon, koska toi saattaa tökätä sut siihen. Okei. Joo, se meni läpi. Hetkonen, kokeilepas, mä menen käännän kameraa tänne suuntaan, niin. Ai! Jahas. Tee seinä tuohon. Noin. Sitten. Ja toi on väärä reuna.
Että jos mä tuun sieltä puolelta, että pistä portaali sitten tohon, niin mä tuun. Kokeile, mitoitetaanpa tuo, tuleeko toi laukaisukohta just seinä. Noni. Kokeile. Oi! No niin. Ja nyt sitten pitäisi päästä tuonne ylemmälle tasan. Tuonne punaisen yläpuolelle. Just sitä olin ajattelen ehdottomassakin. Tämä on kyllä semmoinen peli, että voi haastaa vähän ajattelemaankin asioita monelta kantilta. Jokaipa se yksin pelikappeli on siinä mielessä helpompi, että ei ole niin kuin toista tämmöistä niin kuin objektia monimutkaistamassa asioita. Mm. Odotas, mä käyn katsomassa, että mitä täällä on. Okei, sun pitäisi samalla tyylillä kuin mä tein, niin päästä tänne, että... Jo teet siihen keltaisen tilalle sun oman portaalin. Noin. Ja sitten... Mitäs sinne ylös pääsee? Joo. Joo, tässä on portti. Noni. Okei, tällä pystyy ampumaan. Ammu vaan oma. Mietinkin, että mihin kohtaan mä ammun sen. Noniin. Tästä pudottautumaan. Anteeksi! Ei mitään. Turvallinen pudotus. Aijaa. Metallia näyttää. Huopla. Oh no! Noin. Ootko sä nyt siellä lattiatasolla? Joo, täällä oli joku... Noni. Tällä puolella. Eli tonne pitäisi seuraavana päästä. Eli tuolla. Ah, yes.
Pitääkö se ampua tonne? Joo, joku pitää saada tonne, mutta... Terveydeksi. Eli. Odotas. Joo. Odotas, mä tarkennan sen. Vielä pikkusen tuohon ylemmäs. Pikkusen ylemmäs. Vielä vähän ylemmäs. Vähän alemmas. Juuri näin. Niin sä pääset nyt käveleen sinne. Nyt pitäis mun keksiä, miten mä pääsen sinne. Eikö hetkonen tapahtunut? Hetkonen, voi... Perkele. Voi! Hyppää sinä sen mokasta. Se meni niin sanotusti ihan kuin se ei mennyt ihan niin kuin strömsössä. Joo. Sitä mä kyllä mietin, miten mikä tämän tää sanonta just se niinku tänä strömsö sanonnan juttu alkuperä. No siis, jos tiedätkö mikä Strömsö tiedän, on? Tiedän. Mutta mä niinku mietin, että miksi sitä sanotaan, että ei mennyt niinku Strömsössä? Vaikka tota... Strömsöhän on tämmönen hyvän mielen niinku tämmönen sisustus kautta puutarha kautta yleisohjelma, niin siinä aina kaikki onnistuu, ja sit jos ei mene niinku Strömsössä, niin ei mennyt ihan justiinsa silleen niinku tarkoitettu. Ei mennyt ihan nappiin. Ja nyt tuunko mä nyt sinne alas? Ei, kun pystytkö sä ampumaan jonnekin? Onko siellä jotain? Näytäpäs. Täällä on vaan metallia. Okei, odotas mä mietin nyt tän. Tuolla on pelkkää metallia. Ei taas! Aloitetaan alusta. Let's start from the very beginning. Ja tästä on vaan turvallinen pudota tänne alas. Ja... Tuohon ja... Joku hetkinen, mun pitää ampua sen vähän sen alemman. Mä ammuin sen vähän liian alas sen portaan. Aa.
No niin, nyt se. Ja nyt tuohon noin. Ei kato, kun sehän on tuolla ylhäällä tuo minun. Niin. Eli sitten pitäisi saada jollain ilveellä. On se sininen, eli. Tai sit pistää. No otapa, laitan sinisen tuohon ja purppuran tuohon. Okei, mitäs tässä tapahtuu? Jolta ne yhdistää siihen punas. Mm. Sininen on tossa. Violetti on tossa. Sininen on tossa. Punainen on tossa ja oranssi on siellä alussa. Tämäkin taitaa olla ihan seinää. Metalli. Joo. No toikin näyttää metallilta, mutta sit siihen silti pystyy tekemään jotain. Mm. Eli jotenkin tonne toisella, katsotaas. Haa. Tuossa on tuo, eli tuo on jotenkin yhteyksissä tuohon ylempään. No mä menen testaamaan sitä. Ammuppas se. Kumpi niistä? Se purppura sinne. Mä käyn itse katsomassa ton. Okei, se menee tolleen vähän niinku vinoon. Hetkonen, nythän mä tajusin. Koska täällä niin. Paina stabia. Joo. Näks nytten muun. Joo, näin. Tuolla on tommonen. Okei. Okay. Eli sinne pitäisi saada hypättyä ja sitten sen kautta pääsisi tästä portaalista sitten tonne lennettyä. Niin sä oot sillä tois. Joo, kummalla tuota sillä sä oikein oot. Mä oon nyt täällä, joka on vielä suoraan sun yläpuolella. Niin, että siellä tuolla alhaalla, joo. Joo, elikkäs, mikäs mulla nyt on. Ja mä teen näin, että tuun tähän. Joo. Sitten meidän pitää tästä päästä niinku pistä sinne sininen portaali. Sitten meidän pitää lentää tonne. Okei, pistän sen pois päältä kolmosella. 1, 2, 3. Mä jäin niinku väli. Okei, no pääseks sä omin avuin tänne? Katsotaan. Oranssit läpi. Okei. Tässä on tuo silta. Sitten mä teen tohon sillan. Yes. Nytkö mä vaan tuun sinne vaan? Ei kun tuus tänne ja sit ammut itelles portaali tohon. Siihen pisteelle. Joo. Joo.
Ja mun sitten toinen portaali tohon. Yes. Ja sitten asetat itse silleen ja sitten mä päästän sut. Noin. They described it as impossible, deadly, cruel, and one test subject even had the nerve to call it broken. No, kieltämättä se oli vähän rikkonainen. You can just keep trying. Kieltämättä toi oli vähän rikkonainen toi. Humans originally requested helmets to avoid brain injuries. I ran the numbers. Making the goo deadly was more cost effective. Okay. Ah, joo. Käyn katsomassa, mitä tuolla on. Okei, se on tommonen. Pääseks tonne? Noniin, pääsi. Ja... Aha. Kokeilpa muuten tulla nytten, kun siinä on se minun portaali. Se minun portaalin kautta. Ja pistin siihen portaali. Niin, mä päädyn tänne. Niin. Eikö siinä on? Nyt se sun sininen. Pistä. Se. Nyt mä pistän tänne toisen hyppyportaalin tänne. Ja pidä se purppuraportaali siellä. Sitten hyppää tosta ja kato, että jos siellä on joku pinta, mihin sä saisit sen seuraavana. Joo. Katsotaan, onko täällä mitään. On tos. Pistin on sen sinisen portaalin tänne. Joo. Odota. Noin. Joudutaan lähteä, mitä mä tuun tota kautta. Joo. Joo. Eli mikäs, minne seuraavaksi? Tuonne päin. Tuonne täällä on aukko. Joo, siellä ei ole mitään. Ei siinä purppura sitten tohon. Vai onko sun? Joo, pistä sit vaan purppura siihen. Nop. Eiku joo, se oli väärä. Ja tuu takas. Joo. Niin sinne uusi portaali. Aa. Sininen vai purppura? Ei sillä ole väliä, kun ne molemmat on nytten kadonnut. Eiku hetkonen. No, ei sillä enää väliä. No niin, täällä aukesi tää. Tuu, pääsit sä? Joo, sitten... Ai, sä pääsit jonnekin. Joo. Hetkonen.
on tommonen. Joo. No niin. Käytä hyppyriä, tule tänne. Ja kun mä katon vähän tätä ympäristöä. Mitäs tuolta löytyy? Aha! Mikäs siellä on? Joo, täällä on tämmönen samanlainen hyppyrijuttu. Okei. Okay. Joo, täällä on sitten aina vuorotelle hyppyreitä. Ei, tossa on tommonen. Pystytkö ampumaan vaalean sinisen tohon? Okei, eli sitten tästä varmaan voisi tehdä jonkun semmoitteen. Tuonne oranssi tai punainen ja tuohon se toinen. Tähän ja... Niin ei tästä varmaan kovin pitkälle pääse menemään. Ei joo, pääse. Koska siinä pitää sitten tehdä joku semmonen juttu, että niin kun... Joo, tää on nyt tässä lattiatasolla. Okei, eka... Mitä? Joo, tuus tänne alas. Tulen alas ja... Voisin noinkin tehdä. Olisi sen tyylikkäämminkin voinut tehdä. Joo, elikäs... Pistäs tohon ja tohon ne portaalit. Okei, sitten... Joo, tuu pois sieltä. Meneekö tää nyt näin? Okei, nyt mä oon täällä. Sulta hajos portaalit. Joo, sitten mä teen tähän. Niin sun pitää olla sitten... Tuo. Mees tonne ja... Sitten tuut ampumaan portaalin tähän. Okei, eli... Mitenkä mä sinne... Pääsen. Ei sun tarvitse päästä sinne, sä vaan ammut sen, onko se nyt vaalean sinisen siihen. Joo, sit mä menen tänne. Ponnahdan tuolta. Yes. Ja sitten katsotaan, mitä seuraava. Onko täällä mitään muuta? Ei oo. Eli pistetään sitten tuohon. Ei. Tuu tänne, mutta älä vaan kosketa sitä. Noni. Okei, sitten seuraava. Kumpas pitäisi nyt pistää? Ah joo, että nyt pitäisi pistää niin, että sä... Jos toi on mun portti, niin mä lennän tosta.
katkaiseen ne tuohon. Onko tuohon pistää mitään? Ei, se on metallia. Jos toi on mun portaali, toinen portaali on... Okei, jos sun portaali on edelleen tuolla, joten sä... Oi. Joo. Ton pitää olla pakko olla vaalean siinä, tää toimis. Eli tää mikä nousi. Joo. Sen on pakko olla vaalean siinä. Yes. Joo. Sitten toi tonne. Älä sä vielä liiku sieltä. Toi tonne. Sitten jos mä hyppään. Aha. Mä pääsin nyt tänne. Ja nyt pitää saada sut kanssa sinne. Okei, eiköhän tää onnistu. Eli mä kammun tohon, sitten tonne. Yes. Kävelet. Mä ammun seuraavan tohon. Ei kun odotas. Tähän. Joo, nyt mä ja nyt sitten hyppyrillä. Joo. Jii! To try and make this course more exciting, I asked the reassembly machine to not reassemble you. He refused. I understand. That would be like asking me not to test. Noni. Still, that would have been exciting. Kyllä. Se olisi ollut jännittävää. Varmastikin. Bridge-building exercise. The humans were miserable at this. Mostly because you can't build bridges out of tears. Siellä ei ollut mitään. Mm. Tässä pitää väälätellä noit. Kyllä sit se varaa mut teleportit jonnekin, niin päästään tuonne toiselle puolelle. Teleportit vai jonnekin vai? Joo, näiden läpi pystyy ampumaan. Okei. Okay. Missä tässä näyttää olevan? Tossa näyttää sulle, että toi. Oh. Ammu ihan vaan tähän seinä. Aha. Järjestäydytään asemiin. Aha, näissä on molemmilla puolella. Ja sitten ammut sen vaalean sinisen tuohon. Jonne. Get the fuck out of here. Mä luulit se ampusta. Okei, tuolla on tommotteita dudeja. Ai, ja täällä on kaksi valosiltaa. Jos on tonni valmiiksi tonne, niin... Oh no! Wow. Tuomas! Hmm.
mees alas. Mä pistin nyt siihen suojakilveen, että voit mennä sitä reittiä sitten tulla tänne. Okei. Tuon teet tähän valosilla. Eli tähän? Niin. Ei. Joo, sä ammuit väärä. Aha. Kaipa tosta vielä allas pääsee. Tai no vaan tosta niinku portaalista läpi. No joo. Eli kun ammut sen portaali nyt siihen. Noin. Ja joo. To, se purppura. Tähän. Niin. Joo, nyt pitäisi päästä tästä. Noni. Okei, mutta nyt tässä on ongelmana se, että toi meillä on tuonne pallosysteemi tuolla taas odottamassa, että mä pitää. Täällä on jossain nappi. Joo, se nappi on täällä toisella puolella. Eli meidän pitäisi löytää joku. No tuollahan tuommoinen on. Ei se onkin tuota tommonen, mikä tuhoaa noita. Pitääkin käydä katsomassa. Hmm. Pitäisikö mä vaan tehdä niin, että mä nopeasti siirrän sen portaali ja sit sä käyt nopeasti painamassa, tuut takas ja mä pistän. Joo. 3, 2, 1, nyt. Ei painoi sitä, mutta se ei tullut. Siinä se pallo on. Aa! Sitten pitääkin juosta tosta. 3, 2, 1, nyt. Go! The humans must have reconfigured it from my original plans. Juh, elikäs. Mitäs? Pistäs portaalit tuonne. Joo, siellä taitaa olla joku hyppyalusta, veikkaisin. Joo. Pistäs. Nyt se varmaan ylettää sun. Oho. Pystyyks tän? No ainakin tuli todistettu, että. Oh, niin, sulla ei ollut aika. Pistä se sininen tohon vähän ylemmäksi. Se purppura tai. Joo. Sitten kun mä pistän tähän tän suojan, niin se sitten tulee vähän. Joo. Aha! Se pamahti suoraan tuohon. Se on ihan.
Noin. Jaha. Did you know the reassembly machine has other things it could be reassembling? Ja sit varo sitä nappia. Mitä tapahtuu? No, mä... Yay, Orange is back. Testing can continue. Odota. Se on molemmat kuitenkin menty sit läpi. Noin ja... Läpi. Okei, seuraavaksi. Pitäis pistää varmaan tohon hyppyriin ainakin yksi portaali. Ja siihen toinen. Odotas vaihdeta paikkaa. Anteeksi. Ah, ennenkin. Eli se toinen hyppyportaali pitäisi saada tonne. Minne? Tonne. Tuonne. Joo. Okei. Okay. Odota. Let me... Ei voi olla minun tuuriani tämä. No niin. Sitten purppura tuonne. Sininen tuohon ja yli. Pääsitkö turvallisesti? Pääsin. Tuolla. Jaha. Napin painamishommia taas. Okei, joo, tonne avautu ton. Jäs. Okei, mees tohon napille. Ei se kyllä kovin fiksu paikka ookko. Se ylettyy tosta. Vähänkin tohon. Pystyykö tohon kävelemään? Okei, joo, tässä on turvallista. Asetus siihen. Katsotaan. Eli tuohon nyt tulee tommonen. Ei minä ammon. Minne se nyt tuli se aukko? Ah joo, se tekee sen tolleen. Mitä se nappi teki? Heitti jotain palloja. Ah, näkyy. Ahaa! Minkäs... Okei, purppuraportaali on tossa, eli mä voin... Joo. Okei, mun ei tarvitse ottaa tästä. Voi! Mm.
mietinkin, että minkäs portaalin me nyt oikein menetin tässä, kun... Sun olisi pitänyt olla siinä napilla silloin. Okei. Okay. Noni. Otappa se kuutio sitä ja pistä se siihen napille. Sitten. Tapahtuuko siitä napista mitään? No siihen tuli tuota laatta. Joo, mie... Tai siis tosta Noni. Napista. Kun sieltä tuli ne... Niin, sieltä tuli ne palloja vaan ja sitten tuli tuo kuutio. Joten kanssa voit tulla nyt ihan yrvällisesti sieltä. Älä ota sitä! Niin laita se kuutio takaisin siihen napille. Joo, se on nyt siinä. Nyt sieltä. Ja tästä voidaan kävellä. Todennäköisesti joo. Noniin. Broken and easy. Mm. Jaa. En sanoisi. Jos jokin oli rikki, niin tämä koko testi alusta on ollut rikki kyllä. Joo, mä mietin, että olisiko mun pitänyt ottaa ne kaksi kuulaa johonkin, mutta näkyy, niitä ei tarvittu lainkaan. Mm. No voi. Ja vain turvallisuuden vuoksi. Joo. No niin. Niin, varmaan unohti sen takia, koska täytit kaamiot myrkyllisellä hermomyrkyllä. No niin, siinä tulee... Oho. Ahaa. Topaiskoo palloja. Täällä on yksi umpikuja. Odotas. Pystyykö mä... Yritäpäs antaa se mulle. Oh. Noin. Joo, nyt saa vastaan. We smart. Ja tänne pitää saada taas yksi pallo. Tässä niitä lentelikään koko ajan. Joo, tossa niitä lentelä. Tuohon saa portaan. Mikä tää? Oho. Joku se osuu tohon. Se osuu siihen, mutta mihin se lentää? Okei, tohon.
Kumman saa portaalin? Okei, hei, nyt mä taisinkin tajuta asian. Pistäs tohon siilata. Mihin? Okei, toi ei toiminut. Missä se on se sinun toinen? Ahaa. No. Hups, painoin väärää nappia. Nämä pitäisi saattu katossa olevan johonkin hän... Siellä näkee, on tossa on joku pinta. Mitäköhän siitä tapahtuu? Pitäisikö sulle, että tulla... Nyt se osuu tohon. Hetkonen. Noin. Nyt sinä laita sieltä se silta. Joo, sen sillan on niinku, toisen sillan on niinku pakko olla tässä. Mm. Mutta pystynkö mä tekemään sen sitten... Okei. Mä muutan ton sun portaalin sillaksi. Sitten sun pitää ampua se toinen siihen. Eli... tuohon. Vai tonne ylös. Tai siis tohon. Oh. No, väärä. Ja sitten toinen. Okei, nyt se lentää niin kuin... Minnekäs se? Tonne, tonne ja sitten se tulee tuolta jonnekin alas. Mm. Okei. Okay. No nyt mä kuitenkin painoin väärin. Toi tonne. Hmm. Hetkonen. Niin, sitten kun se tulee... Jos sit kun se on osunut tohon, niin pistä se purppuraportaali tohon. Mihin? Tohon. Tuon keltaisen portaalin tilan, niin mä yritän avata sen tästä. Ei, mä oon vähän aikaisin. Nyt pistä se siihen. Okei, toikaan ei. Näköjään toiminut. Eikö se ole niin tullut, niin se meni tosta niin kuin vinokulmasta. Joo. Okei, eli sit sun pitäis niin kuin... Sit kun sä oot pistänyt se tohon ja se tippuu tonne, niin nopeasti pistät sen purppuran... Oho. Niin to... Ton... Joo. Joo. Okei, kokeillaas. Pistän keltaisen nyt tohon. Okei, se meni vähän vitu. Se meni vituiksi. Joo. Eikö se toinen portaali oli tossa? Niin joo.
Pistän keltaisen tohon. Ei, minne se lensi? Laita se. Laita se keltainen portaali taas tuohon. Ei jumaleissan. Pitäisikö tämän aina no? Jos vaihdetaan paikkoja. Joo, vaihdetaan paikkoja. Mä laitan tuohon sen sinisen ja... Missä se silta oli? Ei tuolla. Okei. Okay. Odotas hetkonen. Laita se tykki siihen. Ton tonne. Joo, se nyt se menee tonne samaan kohtaan. Siinä on se toinen tuota aukko kanssa siinä toisella puolella. Ja mitä katsoa se nyt tajottaa se silleen. Okei, pistä suuristaan se portaali siihen. Joo, sininen portaali tuohon. Nyt se on suu. Okei, tää ei auta asiaa. Pitääköhän sun sitten... No tossakin on toi pinta. Niin joo, sun pitää pistää se siihen sitten. Sitten kun sä oot pistänyt, pistä sininen portaali tohon. Joo, tähän. Joo, ja sitten kun mä oon vaihtanut sen punaiseksi, niin sit sä pistät sen sinisen portaalin tähän. Joo. Kokeilla sellaista. Liian aikaisin. Oi, perun. Pistikö mä nyt liian myöhään? Kai. Lasketaanpä uudestaan se. Okei, mä vaihdan sen nyt. Oletko vaihtanut sen? Nonni. Ota kiinni. No! Yes. Yay. Ball get. Pallo getattu. Jaha, meillä on täällä tämmönen. Pitäisikö sun mielessä näissä monin pelikappiossa olla enemmän musiikkia? 3, 2, 1. Joo, kyllä mun mielestä pitäisi olla vähän enemmän musiikkia kuin pelkkä ambienssi. Ja tässä on taas silta. Täällä on numero 1. Tuossa numero 2. Joo. Okei, täällä on. Ja täälläkin on numero 1. Perkele. Justiis. Käyn katsomassa mitä tää on. Tästä täältä löytyy. Ja täällä on numero 2.
pystyks mä kävelemään? Mä vaihdan sen nyt. Jos tekee ton tempun. Musta tuntuu, että mun... Joo, tohonkin pystyy pistämään. Niin, tuohon. Joo. Okay, joo, sitten näihin niin kuin pistetään. Joo, siihen portaali, niin... Tää. Joo, tohon ykköseen. Ykköseen? Aa. Ja sit tonne se toinen. Tuon kakkoseen vai? Ei, kun tohon toiseen ykköseen. Aa. Okei. Päästäänköhän molemmat tällä samalla? Eiköhän. Hetkonen, mites mä... Ups! Minä putosin tän sillalle. Okei, mä taisin vahingossa tehdä jotain. Mä mentin samaan aikaan sitä reiästä, niin se... Usohti varmaan siinä. Tai kun mä pystyn tekemään tämän soolunakin. Ahaa. Mut sit mä tarvitsisin tohon jonkun valojutun estämään. Jahas. Eli siellä on jotain... Ei kun nythän mä tajusin. Meidän pitää tehdä niin, että niin kun toinen menee... tuohon kakkosen kohtaan ja toinen ykkösen kohtaan, eli siitä me niinku törmätään tuossa keskellä ilmassa. Okei. Ei tästä vain. Joo, sä teet siihen noihin kakkosiin itsellesi portaalit ja sitten... Joo. Lip. Joo. Sitten mä katson, että varmasti menee oikein. Punaisen tohon, keltaisen tohon, ja nyt lennetään! Uff! Noni. Ja kohta kuuluu kaput! Jep. Jaha, levy pitäis löytää. Se on tässä. Siellä niin. Put the disc in! Bla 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 bla. Siinähän meni 1.5 tuntia. Okei. Oikein mitoitettuna. No, pääsemme tuohon. Eli... Niin, se neloskenttä on tuolla. Joo. Justiis. Hmm.
Okei, eli voidaan sitten tähän joo. Lopettaa tältä päivältä. Kyllä. Eli lopetan äänityksen tähän. Joo. Minä katkaisen, laitan loppuruudun tähän. Yes. Kiitoksia. Siellä ei paljon kyllä chatissa tullut viestejä tämän puolentoista tunnin aikana, mutta me emme, mutta oli muutenkin niin aika paljonkin tuo huomio kiinni pelissä, jotenka jos viestejä tuli, niin olisin todennäköisesti katsonut niitä aina välillä. Muutenkin heikko tuo keskittymiskyky varmasti chattiin tämän kanssa. Ellei olisi välillä voinut hengähtää siinä. No nythän on aikaa lukea, jos jotain... Ei ole tullut mitään. Ei ole tullut valitettavasti mitään. Mut joo, kiitoksia ja katsellaan se, että milloin seuraavan kerran. Mä olisin todennäköisesti tämän portalin parissa tai jonkun muun pelin parissa. Me yritämme sen neljännenkin testikammion vetää tässä. Pahoittelen, että ettemme vetäneet niitä kahta ensimmäistä silloin oliko se torstaina? Torstaina se oli. Joo, se taisi torstaina olla, joo. Niin pahoittelemme, että niitä ei tullut tästä striimattua, vaan ajattelen, että hei, kerran tässä on muutenkin tämmöistä nauhoitus- ja striimisettiä, niin miksi ei? Miksi ei? Miksi minä en striimaisi näitä? Joo. Koska aika harvoin minulla tulee enää nykyään video pelattua ilman striimejä. Joo. Ja pääsette näkemään sitä ykkös- ja kakkoskamioiden osaa pelimateriaalia kanavani tulevassa Portala-arvostelussa. Kyllä. Siellä sitten kuulette, minkälaisia hajoituksia siellä on. Tai no, hajoituksia. Aika vähän siellä loppujen oli hajoituksia. Tässä vasta ne hajoitukset alkoivat. Joo. Mutta palatkaamme asiaan sitten joku toinen kerta. Moi moi moi! Moi.